Tuukka Mäntylä, tänään kolmas välierä edessä. Millaiset fiilikset näin pelipäivä aamuna? Ihan hyvät fiilikset, että voittoa lähdetään hakemaan. Tappara on saanut nyt hyvän alun tähän sarjaan, niin millainen joukkuehenki teillä on päällänsä? No se on hyvä joukkuehenki niin kuin on koko ajan ollut, mutta se on yksi peli taas edessä ja tässä ei menneet auta eikä tulevat, että keskitytään taas tähän yhteen peliin ja koetaan saada paras mahdollinen lopputulos sieltä, niin sitten olisi hyvä jatkaa. Tässä sarjassa on jo vähän nähty kuumia otteita ja siinä on vähän taistelupareja kertynyt, niin millaista on myllätä ja vääntää näitä kevään matseja? No mukavahan se on, että aika rauhallistahan siellä vielä on ollut ja että siellä ei mitään kohnoja tuo kärppienkään puolella ole. Mutta totta kai tosissaan kun väännetään, niin ainahan siellä vähän jotain pientä tulee, mutta aika siistiähän tässä vielä on ollut. Jokainen tietää se, että Kärpillä on tavallaan tänään pakkovoiton paikka, koska mieluummin ne haluaa sarjan 2-1 lukemmin kuin 3-0 meille, niin millaista peliä tältä pohjalta povaat? No Kärppien tarvii varmaan muuttaa vähän jotain siinä, että ne oli ainakin täällä viimeksi, niin ne oli vähän jäljessä ihan selkeästi ja todennäköisesti niiden täytyy jotain muuttaa, varmaan tulee kääntää nopeammin ja karvaan enemmän, että koittaa sillä saada painetta meille ja maalipaikkoja, että me oltiin ainakin viime pelissä, niin meillä oli tosi hyvä karvaus ja me saatiin sillä ainakin Kärppien pakit tekee virheitä ja sillä niitä maalipaikkoja ja ottaa jäähyjä, että mun mielestä viimeksi ratkaisi siihen, että katsotaan nyt mitä Kärpä keksii, että me varmaan jatketaan samalla lailla ja luotetaan tuohon omaan hommaan. Mutta minkälaisia vaatimuksia se teille luo niin kuin ihan tuolta valmistumisen tasolta ihan itse tuohon hetkeen, että saadaan tänään tähän asti sen sarjan paras peli pelattua? No varmaan ettei käy niin kuin Heleniukselle niin viikonloppuna, että ei ainakaan yhtään saa aliarvioida ja ruveta leijuun tässä, että tässä ei menneet taas auta ja nyt lähdetään ihan yhtä peliä pelaa, että tämä on okei, voidaan puhua 2-1 tai 3-0 tilanteesta sen jälkeen, mutta kyllä näihin pitää lähteä aina yhtä peliä kerrallaan pelaa, että ei voi tosiaankaan niin kauheasti hakea mitään hyvää olontunnetta menneestä tai tulevasta, että lähdetään ihan voittamaan tänään tai yhtä ottelua. Kiitos Turri ja tsemppiä ryöstöretkelle. Kiitos.